On hienoa kuulla Jukan kanssa voittaa joukkueeseen. Olen tuntenut Jukan jo vuosia. Jukka on ryhdikäs, vastuuntuntainen ja suoraviivainen poliitikko, jolla Suomi nyt tarvitsee. On myös järkevää saada jatkuvuutta eduskuntaan, jotta päästään suoraan tekoihin eikä pelkkiä puheita. Menestys vaatii osaamista, urilaista tekemistä ja yrittää henkeä. Jukka on Kaakon puolustaja, luottopakki, joka menestyy kentällä. Äänestä sinäkin Jukkaa, niin minäkin teen.